Maailmassa on tuhansia käärmelajeja, mutta vain harvat herättävät niin paljon hämmästystä kuin ne, joiden ulkonäkö poikkeaa täysin tavanomaisesta. Näiden käärmeiden erikoinen ulkomuoto ei ainoastaan kiinnitä huomiota, vaan se myös kertoo niiden ainutlaatuisista sopeutumiskeinoista selviytyä luonnossa. Penissnake, outo löytö Amazonin sademetsästä. Amazonin sademetsä, joka tunnetaan maapallon keuhkoina, hämmästyttää tutkijoita jälleen uudella löydöllään. Siellä on nimittäin löydetty ainutlaatuinen ja outo eläin, joka on saanut lempinimen penissnake, peniskäärme. Tämä eläin ei kuitenkaan ole käärme, vaan sammakkoeläin, joka kuuluu Caecilian heimon lajeihin ja tunnetaan tieteellisellä nimellä Atreptozoana eiselti. Huomiota herättävä ulkonäkö. Atreptozoana eiselti tekee vaikutuksen ainutlaatuisella ulkonäöllään. Sen pitkä, sileä ja suomuton vartalo on yleensä vaaleanharmaa tai hieman vaaleanpunainen, ja sen muoto muistuttaa hämmästyttävän paljon miehen sukupuolielintä. Tästä syystä sille on annettu lempinimi penissnake. Lajilla on litteähkö pää, pienet sieraimet ja vain alkeelliset silmät, sillä se elää pääosin veden alla tai mudassa, jossa näköaisti on tarpeeton. Sen joustava keho mahdollistaa liikkumisen helposti kapeissa raoissa, mutaisessa maassa ja virtavissa vesissä. Vaikka sen ulkonäkö voi herättää monissa hämmennystä tai kummastusta, se on esimerkki loistavasta sopeutumisesta Amazonin erityisiin elinolosuhteisiin. Ainutlaatuiset ominaisuudet. Ulkonäkö, pitkä, sileä ja suomuton vartalo, joka muistuttaa miehen sukupuolielintä. Koko voi kasvaa jopa metrin pituiseksi, mikä tekee siitä yhden suurimmista jalattomista sammakkoeläimistä. Ekosysteemi elää pääasiassa veden alla ja löytyy Amazonin jokien, purojen ja mutaisten alueiden läheisyydestä. Tieteellinen tärkeys. Laji löydettiin ensimmäisen kerran vuonna 1968, mutta elävää yksilöä ei havaittu ennen vuotta 2011, jolloin tutkijat löysivät sen Brasiliasta. Tämä löytö on tärkeä lisä Amazonin rikkaan biodiversiteetin ymmärtämisessä ja korostaa sademetsän merkitystä harvinaisten lajien suojelussa. Elintavat. Hengittää ihonsa kautta, mikä on poikkeuksellista useimmille sammakkoeläimille. On lihansyöjä, joka saalistaa pieniä kaloja, äyriäisiä ja hyönteisiä veden alla. Tuntosarvikäärme, veden alueiden outo asukas. Tuntosarvikäärme, Erpeton tentaculatum, joka tunnetaan myös nimellä tuntosarvikäärme, on ainutlaatuinen käärmelaji, joka elää Kaakkois-Aasiassa, erityisesti Thaimaan, Kambodžan ja Vietnamin soilla, lammilla ja järvissä. Sen erikoinen ulkonäkö ja saalistusinataidot tekevät siitä kiehtovan tutkimuskohteen sekä biologeille että luonnonystäville. Tuntosarvikäärmeen kummallinen ulkonäkö. Tuntosarvikäärmeen tunnusomaisin piirre ovat sen pään molemmilta puolilta työntyvät pienet tuntosarvet. Tämä on maailman ainoa käärmelaji, jolla on tällainen ominaisuus. Tuntosarvet eivät ole vain koristeita, vaan ne auttavat käärmettä aistimaan veden liikehdintää ja havaitsemaan saaliin pienimmätkin liikkeet. Käärmeen vartalo on yleensä 50–90 cm pitkä ja sen väritys vaihtelee ruskeasta harmaaseen. Tämä väritys antaa sille erinomaisen naamioitumiskyvyn mutaisessa tai kivisessä vedenpohjassa. Lisäksi sen kolmionmuotoinen pää, jossa on pienet silmät, sijaitsee hieman koholla, mikä mahdollistaa tehokkaan ympäristön tarkkailun. Erikoista on myös käärmeen kyky taivuttaa vartaloaan J-kirjaimen muotoon. Tämä erikoinen asento toimii houkuttimena, joka saa saaliin uimaan suoraan sen iskuetäisyydelle. Tuntosarvikäärmeen ainutlaatuinen ulkonäkö ja käytös tekevät siitä yhden luonnon omituisimmista olennoista. Saalistuksen nerokkuus. Tuntosarvikäärme on yhtä erikoinen saalistusstrategioidensa kuin ulkonäkönsä puolesta. Se käyttää tuntosarviaan veden pienimpien värähtelyjen tunnistamiseen ja paikallistaa saaliin erittäin tarkasti. Kun saalis havaitaan, käärme luo harhautusliikkeen, joka saa kalan kääntymään väärään suuntaan suoraan käärmeen kitaan. Tuntosarvikäärme on mestari väijytyksissä ja syö pääasiassa pieniä kaloja ja muita vesieläimiä. Se elää täysin veden alla eikä tarvitse maata, ja se pystyy pidättämään hengitystään pitkään imeytymällä happea ihonsa kautta. Atheris hispida, Afrikan outo käärme.
Atheris hispida tunnetaan myös nimellä piikkikäärme tai karvainen pensaskyy, on harvinainen käärmelaji, joka elää Keski- ja Itä-Afrikan tiheissä metsissä. Tämä käärme herättää huomiota erityisen ulkonäkönsä ja ainutlaatuisten ominaisuuksiensa ansiosta. Se kuuluu kyynkäärmeiden sukuun ja on tunnettu myrkkynsä tehokkuudesta. Atheris hispidan kummallinen ulkonäkö. Atheris hispida erottuu muista käärmeistä erityisesti sen suomujen vuoksi. Käärmeen vartalon peittävät pitkät, terävät ja karvamaiset suomut, jotka antavat sille piikikkään ja karvaisen ulkonäön. Tämä ainutlaatuinen piirre auttaa sitä sulautumaan ympäristöönsä, erityisesti tiheän aluskasvillisuuden sekaan, missä se viettää suurimman osan ajastaan. Käärmeen väritys vaihtelee vihreästä keltaiseen ja ruskeaan, mikä tarjoaa täydellisen naamioinnin metsäympäristössä. Sen suuri, kolmionmuotoinen pää ja kirkkaat silmät, joissa on pystysuorat pupillit, korostavat sen saalistusina käyttäytymistä. Täysikasvuisen yksilön pituus voi vaihdella 60–80 cm, mutta sen vartalon piikikäs ulkonäkö tekee siitä pelottavamman kuin kokoonsa nähden voisi odottaa. Myrkky ja saalistusina. Atheris hispida on myrkyllinen käärme ja sen myrkky on erittäin voimakasta. Vaikka se ei ole ihmisille yleinen uhka, sen purema voi aiheuttaa vakavia oireita, kuten voimakasta kipua, turvotusta ja kudosvaurioita. Käärme käyttää myrkkyään saalistukseen ja sen ruokavalioon kuuluu pääasiassa pieniä nisäkkäitä, lintuja ja sammakkoeläimiä. Se on mestari väijytyksissä, vaanien saalistaan tuntikausia ennen nopeaa ja tarkkaa iskua. Käärmeen suomut tarjoavat erinomaisen suojan ja naamioinnin, mikä tekee siitä vaikean havaita sekä saaliille että mahdollisille uhkille. Elinympäristö ja uhat. Atheris hispida elää Afrikan trooppisissa metsissä, erityisesti Kongojoen altaan alueella. Se viihtyy tiheässä kasvillisuudessa, kuten pensaissa ja puiden oksilla, ja viettää suurimman osan ajastaan joko metsäpohjalla tai matalilla oksilla. Käärmeen elinympäristö on kuitenkin uhattuna metsien hävittämisen ja ihmisen toiminnan vuoksi. Vaikka lajia ei pidetä välittömässä vaarassa, sen elinympäristöjen tuhoutuminen voi vaikuttaa sen populaatioihin tulevaisuudessa. Atheris hispida on yksi maailman erikoisimmista käärmeistä, jonka ulkonäkö ja käyttäytyminen tekevät siitä luonnon ihmeen. Sen piikikäs suomutus ja tehokas myrkky tekevät siitä paitsi pelottavan myös erittäin sopeutuvan lajin Afrikan tiheisiin metsiin.